Jos Taru Sormusten herrasta tehtäisiin nyt, herran vuonna 2024, niin Frodon pitäisi tietenkin olla bodypositiivinen non-binääri autisti. Gandalf olisi menopaussin kourissa kärvistelevä parrakas nainen. Be silent. Keep your forked tongue behind your teeth. Ja Aragorn olisi tietenkin tummaihoinen ja trans sekä polyamorisessa suhteessa lihavan aasialaisen Twink Legolasin ja biseksuaalin Arvenin kanssa. Taru Sormusten herrasta edustaa tiettyjä perinteisiä arvoja ja ihanteita, jotka ei ole sallittuja modernissa elokuva- ja viihdeteollisuudessa. Vahvoja maskuliinisia miehiä, feminiinejä naisia, sankaruutta, hyvän taistelua pahaa vastaan. Nykyään nämä roolit pitää kääntää toisinpäin, jos haluaa saada elokuvansa tehtyä. Nykyajan elokuvissa miesten pitää olla feminiinejä, nysväjiä ja uhreja, ja naisten pitää olla maskuliinisia, vahvoja miesten alistajia. Kumpa mekin saisimme joskus täällä Suomessa tehtyä Kalevalasta eeppisen elokuva-adaptaation ja Fuck. no Edelmanin paljasta perseestä päästäänkin nätisti tänne kotimaahan ja Suomen elokuvateollisuuteen ja aktivismiin. Suomessa on sellainen aktivistijärjestö kuin WIFT, Women in Film and Television. WIFT julkisti aiemmin tänä vuonna kehittämänsä tasa-arvotyökalun käytettäväksi jokaisessa suomalaisessa elokuva- ja TV-sarjaprojektissa. I don't care. Käytännössä tämä tasa-arvotyökalu on siis pitkä lista kysymyksiä ja checkboxeja, jonka jokaisen elokuvan tekijän ja TV-sarjan kehittäjän pitää täyttää, jos hän haluaa hakea Suomen elokuvasäätiön tukea. Ihminenhän menee lukkoon tommosesta. Elokuvien tekeminen, se on kallista puuhaa. Ja juuri mikään valtavirran elokuva ei mene tuotantoon Suomessa ilman Suomen elokuvasäätiön tukea. Elokuvasäätiön tuet tulevat tietenkin verorahoista, eli sinulta. Tässä on melkoisesti rahaa. Tämän tasa-arvotyökalun kehittämisen on rahoittanut Suomen elokuvasäätiö 70 000 eurolla sinun verorahojasi. Ja myös ylläri Yle sekä opetus- ja kulttuuriministeriö ovat tukeneet tämän tasa-arvotyökalun kehittämistä sinun rahoillasi. Mutta minkälaisilla summilla, sitä en löytänyt. Katsotaanpa muutama pätkä tästä julkistustilaisuudesta. Siitä saa vähän vihjeitä siitä, että minkälaisia elokuvia Suomessa tulevaisuudessa saa tehdä. Tässä on siis Ylen, MTVn, Nelosen ja Elisan ohjelmahankinnoista vastaavat. Eli he, jotka päättävät, että minkälaisia elokuvia ja TV-sarjoja sinne ostetaan näille kanaville. Tässä kaikkea konkreettista Ylellä tehdään tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistämiseksi? No, talon sisällähän tehdään tosi paljon. On meille henkilökunnalle on koulutuksia ja on kokonaisia päiviä omistettu sille vieraineen, on omat kanavat. Ylen tehtävä on tietenkin palvella. Asiakkaita ovat kaikki suomalaiset, kaikkia ryhmiä, kaikki vähemmistöjä meidän pitää palvella. You serious? Et kyllä saa olla enemmän naisia. Ihan vaikka kuinka monta vuotta peräkkäin. Niin kuin ehkä pienellä työntövoimalla ja pakottamisella. Niin... No niin, katsotaan tätä tasa-arvotyökalua, minkälainen tämä on. Täällä kysytään kaikenlaista. Tarinan kohteen henkilökohtaisia ominaisuuksia. Tällä ei pyritä rajoittamaan tekijän vapautta valita, kenen tarinaa hän haluaa kertoa. Eipä vissiin. On kuitenkin tärkeää huomata, että tämä tieto voi vaikuttaa roolituksessa. Esimerkiksi pääroolia vallitessa ei saa syrjäyttää hakijaa näiden ulkoisten asioiden perusteella. Eli ei pyritä rajoittamaan tekijän vapautta, mutta henkilökohtaiset ominaisuudet, joita tarinasta kertovalla on. Valkoinen. Pääroolin ominaisuudet mies. Pitääkö se perustella? Pitää perustella, jos valitset miehen. Kuka päättää, että kenen perustelut on hyvät perustelut ja oikeat perustelut? Eli tässä on nyt se, että mitä tahansa sä vastaat ja kuinka hyvin sä vastaat, niin sen päättää Women in Film and TV Finland. Jos tää tulee pakolliseksi, niin he ovat päätäntävallassa siitä, että minkälaisia elokuvia Suomessa saa tehdä julkisella rahalla. Mitkä saavat elokuvasäätiön tukea. Tervetuloa valintojen maailmaan. No niin.
Täällä pitää sitten valita kaikenlaista. Jos mä oon valkoinen, ruskeaihoinen, pakolainen, saamelainen. Ja vielä vammainenkin. Ja mielenterveyspotilas. Kuinka paljon pisteitä tästä saa? Mä otan ihan high score, niin nyt kyllä otetaan vielä seksuaalivähemmistä kuulla. Tarinasta kerrottavan vamma. Sokea kuuro, liikkumisrajoit, neurokirjon häiriön omaava kehitysvamma. Onko eri vammoilla eri arvot? Mistä vammasta saa kaikista eniten pisteitä tässä lomakkeessa? Sen mä haluan tietää. Otetaan kaikki. Me ollaan säätiössä 4 vuotta tätä hanketta tuettu, itse asiassa 4 eri rahoituskertaakin ja tehty sitä erittäin mielellään. Näkökulmahenkilö kautta kertojan henkilökohtaiset ominaisuudet. Kun valitaan näkökulmahenkilöjä tai kertoja, on tärkeää huomioida, kenen perspektiivistä tarina kerrotaan. Tämä erottelu on olennaista, sillä tarinat, jotka välittyvät toisen ihmisryhmän katseen kautta, voivat tahattomasti ylläpitää haitallisia stereotypioita tai olla jopa syrjiviä. Eli onko nyt niin, että tiettyyn ihmisryhmään kuuluva, esimerkiksi vaikka valkoinen mies, voi kertoa vain valkoisen miehen tarinan? Onko näin? Homojen tarinan voi kertoa vain Homo. Onko se nyt näin, että emme rajoita taiteilijan vapautta, Voimalla ja pakottamisella. mutta sitten kuitenkin pitää huomioida se, jos kertojalla on erivärinen iho kuin kerrottavalla. Saatana päivän valo kestää. No ei hemmetissä. On suurempia rooleja niin kuin naispuolisille näyttelijöille ja aika moni käsis tulee takaisin ja yhtäkkiä mies onkin vaihtunut naiseksi. Voimalla ja pakottamisella. Meillä vaikka MTV:llä meillä on enemmän naisia esihenkilöinä kuin miehiä, hieman enemmän. Meillä on johtoryhmässä pieni naisenemmistö voimalla ja pakottamisella. Vuonna 2025 julkaistavat sarjat, niistä on yli 80% naisoletettu pääosassa. Voimalla ja pakottamisella. Sivuroolien henkilökohtaiset ominaisuudet. Nekin pitää mainita. Koska silloin on niin paljon väliä, mitä tarinoita ja millaista todellisuutta me kankaalle esitetään. Niin... Sivuroolien seksuaalinen suuntautuminen. Taustaroolien seksuaalinen suuntautuminen. Siis ekstrojen, siis taustojen seksuaalinen suuntautuminen pitää määritellä. Kaikki on homoja. Ja ei tää ole totta. No, ei niin, mutta kun se voisi olla ja sen pitäisi olla. Ja meidänhän pitää näyttää niitä maailmaa ja todellisuuksia, millainen maailman tulisi olla ja voi tulevaisuudessa olla. What did you say? Ja millainen maailman tulisi olla. You have to force behaviors, and at BlackRock we are forcing behaviors. Näille ihmisille ei ole mitään väliä se, että nauttiiko yleisö näistä elokuvista, näistä TV-sarjoista. Tärkeintä on se, että saadaan sisällytettyä oma ideologia ja maailmankuva ja aktivismi sinne sisälle. Ihmiset, jotka tekee pitkää päivää duunissa, silloin kun ne tulee kotiin ja haluaa rentoutua, laittaa jonkun elokuvan TV-sarjan päälle, niin kaikki mitä ne haluaa nähdä on aktivismia ja saarnaamista. Miten sun pitäisi elää sun elämä? Vittu. Tuletteko käyttämään? Emme. Niin me otetaan tietenkin se ensin suosituksena käyttöön ehdottomasti ja sitten jos ala ymmärtää sitä käyttää, niin hyvä, jollei, niin sitten täytyy keksiä pakottavia keinoja. You have to force behaviors. Naistekijöiden hakemuksia on jatkuvasti selkeästi vähemmän kuin miestekijöiden. Naistekijöiden hakemuksista huomattavasti suurempi prosentti etenee kuin miestekijöiden hakemuksista. Eli suhteellisesti naistekijät saa meiltä enemmän rahaa kuin miehet. 8 tonnia kirjalla ja 40 000 pimeänä. Se on järkevää. Roolit pyritään määrittämällä niin, että ne ovat mahdollisimman avoimet ja houkuttelevat eri taustaisille ihmisryhmille, paitsi valkoisille miehille. Se puuttuu tästä, se ei ole kirjoitettu. Juridinen sukupuoli on hyvin tasa-arvon kannalta niin kuin järjestäytynyt, niin silti kyllähän me ollaan kovin valkoinen paneeli täällä tälläkin hetkellä. Mitä te nyt oikein sekoilette? Mistä täällä on kysymys? Taustaroolien henkilökohtaiset ominaisuudet. Vain valkoisia. Vain... Joo, vain valkoisia. Tähän vähemmistöön kuuluvien tilanteesta.
Tätä ei ole siis kirjoitettu edes loppuun asti tätä dokumenttia, ja tää on jo julkaistu. Naisten ja miesten välinen palkkakartoitus. Laki vaati, lisätään myöhemmin. Siis täällä on tämmöisiä kohtia, mitkä on ihan täysin niinku draftina. You gotta be fucking kidding. 70 000 euroa. Teidän rahaa. It's not about money. It's about sending a message. Mä haluan nähdä joka ikisen kuitin tästä tämän työkalun työstämisestä. Mihin se 70 000 euroa on mennyt. Mä veikkaan, että aika monta champagne brunssia ja kokousta on järjestetty näillä rahoilla. Roolitteihin tulee hyödyntää positiivista syrjintää, mikäli roolituksen aikana havaitaan, että joku tietty ihmisryhmä jää aliedustetuksi. Jos valkoinen heteromies jää aliedustetuksi, niin käytetäänkö silloin positiivista erityiskohtelua, eli positiivista syrjintää? Siis se, että niin tietyissä ryhmissä, erityisesti niin käsikirjoittamisen kohdalla onkin ihmistä pulaa, niin edelleen me ollaan ihan idiootteja, jos me niin rajoitutaan, että katsotaan vaan niin valkoisia miehiä, sitten, jotka niitä on tehneet ennenkin tätä. At no point in your rambling, incoherent response were you even close to anything that could be considered a rational thought. Everyone in this room is now dumber for having listened to it. Intiimikohtaukset tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Onko läheisyyskohtauksia? Kaikenlaista. Genitaalialueen perukkien ja digitaalisten sukupuolielimien käyttö. Mä varmaan tarvin genitaalialueen perukin. Kyllä. Tuletteko käyttämään DEI-asiantuntija Diversity, Equality, Inclusion tuotannon aikana? Tämän takia elokuvien budjetit paisuu niin valtavasti, koska pitää sisällyttää kaikenlaisia tämmöisiä työkaluja ja kaavakkeita, palkata asiantuntijoita ja konsultteja kaikenlaiseen tämmöiseen hölynpölyyn, kaikkeen muuhun kuin siihen itse tarinaan ja siihen tarinan sisältöön. Mehän edustetaan juuri tällä hetkellä nyt tämmöisiä kuin private equity-henkisiä rahastoja, jotka ovat siis toisin sanoen sitä varten olemassa, että yritämme tuoda takaisin heidän sijoituksensa sijoittajille. Eli tietenkin se on niin kuin jo lähtökohtaisesti ongelmallinen What did you say? asia, koska siinähän katsotaan tavallaan niin kuin puhtaasti numeroyhtälöä. Sitten jo lähtökohtaisesti ongelmallinen. Eli toisin sanoen, nämä aktivisti, DEI, ESG, inkluusio, representaatiosisällöt eivät kiinnosta yleisöä. Sen takia se on ongelmallista sijoittajan näkökulmasta. Numeroyhtälöä. Sitten sen jälkeen, kun se on kasassa, niin tulee tietysti niin kuin tosi paljon muita tekijöitä ja silloin voi yrittää niin kuin vaikuttaa tähän sukupuolijakaumaan. Eli ilman julkista rahaa tällaisia aktivistisisältöjä ei voi tehdä, koska ne eivät tuota mitään. Aktivistisisällöt eivät koskaan pärjää ideoiden vapaalla markkinapaikalla. Yhdellä sanalla, se on kyllä tai ei. Aiotteko ottaa tasa-arvotyökalun osaksi prosesseenne joko suosituksena tai jopa pakollisena? Saako siihen vastata, että no todellakin? Yes, hyvä. Silleen, että sitten kun meidän salkusta tulee tuotettuja Suomeen, niin mä katson, että se on käytössä, sen voi luvata. Kyllä jossain muodossa. Kannatan. Onko tässä vaihtoehtoja? Erittäin positiivisesti suhtaudutaan. Kyllä, mehän ollaan oltu mukana kehittämästä tätä. Tämä on ihan mahtava. Hyvä ja kiitos. Mehän haluamme kaikkiin tuotantoihin tämän käyttöön. Joten jos nämä mediatalot ottavat tämän niin kutsutun tasa-arvotyökalun käyttöön, niin se sinetöi sen, että tulossa on pelkkää saarnaamista ja sukupuoli-identiteettipolitiikkaa, ja koko budjetti käytetään genitaalialueen perukkeihin. No miten verorahoilla voi rakentaa sellaisen elokuvateollisuuden Suomeen, joka tuottaa sellaisia elokuvia, joita kansa oikeasti haluaa nähdä? Miten saadaan ne parhaat ideat sinne pinnalle? Hyvin yksinkertaista. Avataan tämä koko prosessi yleisölle avoimeksi. Sen sijaan, että joku elokuvasäätiön työntekijä, jolla on omat ideologiset vakaumuksensa, saisi päättää, että mitä elokuvaa ja TV-sarjaa lähdetään rahoittamaan, niin avataan se äänestykselle. Yleisö saa päättää. Te, jotka tämän koko homman jo maksatte, veroista. Elokuvasäätiön sivuille voivat elokuvan tekijät laittaa oman ideaesittelynsä, elokuvaidean, TV-sarjaidean, synopsiksen, ja sitten te saisitte äänestää siellä, että mikä näistä kuulostaa parhaalta,
ja mikä saa parhaiten ääniä, eniten ääniä, niin sitä lähdetään sitten tekemään. Tämä tekee useamman asian kerralla. Ensinnäkin se tuottaa sellaisia elokuvia, joita kansa oikeasti haluaa nähdä. Toiseksi se pakottaa elokuvan tekijät olemaan oikeasti luovia, taiteellisia. Jos sä teet elokuvaa ja saat säätiöltä jo niin paljon rahaa, että sä elät sillä, no se on niin mitä se on, mutta mitä sinä enää mainostelemaan? Jos mä saan riittävän suurin kuukausipalkan vuoden varmaa tuloa säätiöltä, tai siis muut saavat, niin mitä sinä enää turhia mainostelemaan? Tehdään elokuvaa pois ja saman tien kirjoitetaan jo uutta. Kolmanneksi se antaa sijoittajille varmuuden siitä, että heidän sijoituksensa voi oikeasti tuottaa rahaa. Yes! Come on! Yes! Yes! Jos tehdään yksityisellä rahalla, tehkää mitä vaan. Markkina sen korjaa aina. Nyt on kyse julkisesta rahasta. Siinä pitää olla joku tolkku. Ainoa ratkaisu sen lisäksi, että leikataan kaikki tuet pois, on se, että annetaan päätösvalta kaikesta tästä takaisin kansalle, takaisin niille, jotka tämän koko homman maksavat. Minä olen ollut aina sitä mieltä, että ei penniäkään kellekään. Niin sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta nämä oli vaan mun ajatuksia. Mitä mieltä sä oot? Haluaisitko sä päättää siitä, että mitä elokuvia lähdetään Suomessa rahoittamaan? Käyttäisitkö sinä genitaalialueen perukkia? Koska kaikki uskotaan, että sisällöllä ja elokuvilla me muutamme maailmaa ja luomme uudenlaista todellisuutta. Perkele! Kapsa on väärällinen! Feministi.